Taiteeseen perustuvat menetelmät ovat uusi tapa lähestyä työelämän kehittämistä. Näillä taiteen menetelmillä voidaan edistää erityisesti työyhteisön henkistä hyvinvointia ja vahvistaa työyhteisön luovuutta ja yhteisöllisyyttä. Työelämässä kuitenkin kaivataan yhä enemmän toisten kanssa toimeen tulevia ja joustavaan ja luovaan yhteistyöhön halukkaita ihmisiä. Taika-hanke on yhteistyökumppaneidensa kanssa toteuttanut kehittämisprojekteja, joissa menetelmänä on käytetty eri taiteen lajeja. Tavoitteena on ollut kehittää sitä teemaa, joka kullakin työpaikalla on kehittämisen kohteeksi valittu. Ja siinä rinnalla on tutkittu näiden menetelmien vaikutuksia työpaikalla. Tässä oli kyse nimenomaan siitä, että miten meidän ravintolatoiminta integroituu osaksi meidän koko työskentelyä ja minkälaisia uusia tuotteita näille kaikille meidän palvelusektoreille me pystytään sitä kautta kehittämään. Onni-yhteisö lähti aivan nollasta rakentumaan melko lailla samoihin aikoihin, kun tämä taikahanke käynnistyi. Ja siinä me nähtiinkin juurikin se tarve, että kun tuli hyvin erilaisia toimijoita, työnantajia, työntekijöitä saman katon alle, ja meillä kaikilla oli kuitenkin tavoitteena kuntalaisten palveleminen, niin millä me saadaan sinne luotua semmoinen hyvä onnihenki. Taiteen käyttämisessä tämmöisenä metodina meidän tuotekehitykseen ja meidän liiketoiminnan kehittämiseen kokonaisuudessaan, niin siihen innosti toisaalta se, että ei taide ja kulttuuri noin kokonaisuudessaan tämmöiselle kulttuuri- ja konsertti- ja kongressikeskukselle mikään vieras asia on. Mutta sitten toisaalta haluttiin myöskin, että meidän työntekijät, ne jotka tähän prosessiin osallistuivat, pystyvät myös pikkusen niin kuin tavallaan tämän kautta niin kuin harppaamaan ikään kuin sinne, niin kuin vähän itsekin sinne taiteen tekemisen puolelle näkemään, että minkälaista se on ja miten toisaalta haastavaa ja hankalaa ja toisaalta sitten taas niin kuin mukavaa ja helppoa se voi olla. Ja se ei nimenomaan keskity siihen semmoiseen verbaaliseen työskentelyyn, vaan ehkä jopa ilman sanojakin työskentelyn keholla. Ja päästään jotenkin siitä semmoista arkisesta, tyypillisestä työntekemistä, missä me käytetään sanoja, papereita, ollaan järkeviä ja perustetaan työtämme teorioihin ja viitekehyksiin, niin jotenkin päästiin paremmin irtautumaan sellaisesta muodosta tai muodollisuudesta jopa, jos voi sanoa, niin pois. Heittäytymään tuntemattomaan, mikä pelotti, irrottamaan myös ne meidän semmoiset työroolit, mitkä ehkä useasti ensimmäisenä tavallaan meistä näkyy, kun me tavataan siellä saman katon alla käytävillä ja erilaisissa työtilanteissa. Ja tämä nousikin itse asiassa niin kuin tämä asia, että voidaan kurkistaa, että mitä kenenkin työroolin alla on. Että siellähän on ihminen kokonaisuudessaan, että se ihminen, se yksilö, se työntekijä on jotain paljon muuta kuin se rooli, minkä kanssa hän tavallaan on siellä arkipäivän tohinassa. Me on pitkään seurattu työhyvinvointia esimerkiksi kyselyillä tuolta Westluvun alkupuolelta asti. On ollut vaikea löytää sellaisia keinoja, jotka niin kuin oikeasti tehoaa. Mitkään temput ei aikaisemmin ole aiheuttanut niin, kuin niin merkittävää muutosta kuin mitä nyt tässä on tämän vuoden puolentoista aikana näissä mittauksissa tullut. Niin väkisinhän tämä niin kuin jotain on siihen pitänyt olla tuomassa uutta. Et silloin kun on joku tosi vaikea ihan uusi asia ratkaistavana, niin silloin kun niin kuin vähän aikaa tehdään jotakin ihan muuta, niin aivot lähtee raksuttamaan ihan uudella tavalla. Oli totta kai niin kuin ihan missä tahansa tekemisessä, niin on aina niin kuin epäilijöitä ja soraääniä ja vastustusta ja niin poispäin, että oli muutamia ihmisiä, jotka oli vähän niin kuin epäileväisempiä siitä, että onkohan tässä nyt mitään järkeä, että eikö nyt olisi vaan parempi, että mennään meidän johonkin sisäiseen neukkariin ja käydään tämä juttu läpi parin tunnin palaverissa ja sitten jatketaan niin kuin business as usual. Ja sitten oli muutamia, jotka oli vähän sillä, että hetkinen, niin kuin apua joudun, kun mä ihan oikeasti soittamaankin jotakin, että mä en osaa soittaa ja niin kuin en pysty, en kykene. Ja sitten myöskin jälkeenpäin oli silleen, niin kuin on kuullut muutamia sellaisia ääniä, että niin kuin, mitähän järkeä tuossakin nyt sitten oli. Mutta se, mikä on mielenkiintoisinta, että ne ei ole kyllä sitten niitä ihmisiä, jotka on ollut siinä prosessissa mukana. Et meillä oli muistaakseni 10 itse asiassa ihmistä mukana siinä tuotekehitysprosessissa. Niin he ovat niin kuin jälkeenpäin ollut kaikki niin kuin sille asialle ja sille koko kokonaisuudelle ja kokemukselle ja sille jutulle niin kuin täysin myytyjä.
No se, että oli eri työnantajia, oli ehkä omanlaisia näkemyksiä työhyvinvointitoiminnasta eri työnantajilla, hyvin erilaisia työaikoja, paitsi se, että tehtiin myöskin niin kuin erilaista työtä, niin niiden yhteensovittaminen totta kai oli tietyllä lailla niin kuin semmoinen haaste, ja jouduttiin tekemään kompromisseja. Ongelma on ehkä vähän väärä sana, mutta haasteita kyllä. Ja ne haasteet nimenomaan liittyi sitten siihen hankkeen kakkosvaiheen aloitukseen. Ja siinä vaiheessahan siinä sitten tuli vastaan sitä, että jotkut oli sitä mieltä, että tämä nyt sitten mulla riitti kiitti, että ei lähtenyt mukaan sitten niihin seuraaviin työpajoihin, mitä siinä sitten oli järjestetty. Se ydinryhmä, joka siihen vaiheeseen sitten kuitenkin osallistui, niin oli kuitenkin kohtuullisen iso. Ja vaikka siinäkin porukassa sitten oli tämmöisiä erilaisia mielipiteitä, jotka nyt ei kaikki ehkä ollut ihan ruusuisia koko ajan, mutta että kyllähän sitä nyt kuvaa semmoinenkin, kun joku totesi, että kun katsoi, että aijaa, taas tulee toi työpaja, että pitääkö sinnekin nyt taas lähteä, että mitenköhän tästä nyt. Mutta sitten kun lähti mukaan ja lähti siihen vetäjien kelkkaan niin sanotusti, niin sitten huomasi, että kyllähän tässä taas on niinku heittäydytty ihan täysillä mukaan. Ja sitten jos ajatellaan jatkumaa, niin totta kai se resurssointi, eli onko erilaisilla työnantajille intressejä resurssoida jatkossa, jotta tämmöinen toiminta saadaan jalkautumaan tämän tyyppiseen työhön. Edelleenkin me työskennellään saman katon alla siellä. Meidän tavoite oli se, että tämän hankkeen myötä ja tämän prosessin myötä me saataisiin mahdollisimman hyviä uusia avauksia ja niin kuin oikeasti toimivia ja tuottoisia uusia niin kuin tuotteita, prosesseja, niin kuin palvelukokonaisuuksia meidän Tampere-talon toimintaa erityisesti ravintolan näkökulmasta. Ja sitä me todellakin ollaan saatu. Siinä mielessä, että kyllä tämä tämmöinen niin kuin keskustelu ja puhuminen organisaatiossa on lisääntynyt. Aktiivisuus niin kuin tämmöisten yhteisten tilaisuuksien osalta, sanotaan työhyvinvointi-iltapäivien osalta, tämmöisien yhteisten sessioiden osalta, niin niiden osallistumisaktiivisuus on lisääntynyt. Keskustelu työpaikkakokouksissa on lisääntynyt, joka oli aikaisemmin hyvin pitkälti tämmöistä yksin puhelua, niin kun tämmöisiä muutoksia alkaa tapahtua, niin kyllä väkisinkin on niin kuin merkkejä jostain. Ja jos me ajatellaan niin kuin organisaation kehittymisen kannalta, niin kyllähän siinä nyt voi kuvitella, että siinä ollaan päästy ehkä niin kuin yksi porras ylöspäin ihan selvästi. Siellähän kulttuuri ja taide elää rinnalla sosiaali- ja terveyspalvelujen kanssa. Se näkyy siis erilaisena kulttuuritoimintona. Ehkä se näkyy myös sillä lailla, että työntekijät mieltää paremmin, mikä merkitys näillä asioilla on hyvinvoinnin näkökulmasta ja että se voi tukea sitä omaa työtä kokonaisuudessaan. Ilman muuta voisin suositella sen näin tärkeänä siinä, että siellä työyhteisössä, onko se sitten tämmöinen, joka koostuu monesta organisaatiosta tai onko se sitten tämmöinen työyhteisö, missä me edustetaan ehkä samaa ammattikuntaa, niin on hyvä kyllä olla se tietty työhyvinvoinnin prosessi tai strategia siellä pohjalla, johon me voidaan kiinnittää tämän tyyppinen työskentely. Ja toki niin, että työntekijät, jotka motivoituvat toivon mukaan tämmöiseen työskentelyyn työhyvinvoinnin merkeissä, tiedostavat jollain lailla, että miksi tai mistä tässä on kysymys. Eli jollain laillahan se täytyy perustella, mutta toisaalta yhtä lailla olisi hyvä olla uskallusta vaan heittäytyä tuntemattomaan, koska meidän työ tietysti on monesti hyvin järkiperäistä, niin kuin pitää ollakin, ja sitä tehdään tietyissä puitteissa, tietyillä rutiineilla. Nyt sen kokemuksen perusteella, mitä tuosta nyt jäi käteen, jos vertaa niin kuin siihen lähtötilanteeseen, että miten saa ihmisiä mukaan ja osallistumaan, niin
Minusta se lopputulos oli yllättävän hyvä. Ja uskoisin, että niin kuin meidänkin organisaatiosta voisi löytyä yksiköitä, jotka voisivat hyötyä tästä. Kyllä, erittäin lämpimästi. Et silloin kun se on tehty ja toteutettu noin ammattimaisesti. Että kyllä siihen selkeästi vaikutti, että ne ihmiset ja ohjaajat, jotka siinä oli mukana, ne tiesi mitä ne teki ja se oli se kokonaisuus suunniteltu niin hyvin, että se oli niin kuin alusta loppuun asti myöskin semmoinen niin kuin tavallaan tehokas kokonaiselämys. Kyllä mä voin lämpimästi sitä suositella. Että ja eri organisaatioille ne hyödyt voi olla erilaiset. Että meillä oli tietysti hirveän tärkeää ja olennaista, että oli semmoinen asia, johonka se oli todella hyödyllinen ja meidän niin kuin tavallaan tavoitteenasetanta oli hirveän konkreettinen ja selkeä.